Sitten kun nuo hermosoluihin liittyvät perusosat on läpikäyty, niin on aika luoda pieni silmäys siihen, millä tavalla hermosolussa syntyy impulssi. Impulssin syntymisessä keskeisessä osassa ovat tuolla hermosolun solukelmulla olevat proteiinit. Näitä proteiineja on kolme erilaista ja solukelmu on näitä proteiineja aivan tupaten täynnä. Olen piirtänyt aiheesta pienen tällaisen kaavakuvan, jossa yläreunassa on solun ulkopuoli ja täällä alareunassa on solun sisäpuoli. Ja välissä näkyy sitten poikki- tai pitkittäisleikkauksessa hermosolun solukelmo. Tämä vihreällä viivotettu osa on sitä varsinaista fosfolipidikalvoa. Ja sitten tämä vihreä vähän Batman-merkin näköinen osa on yksi tällainen proteiini. Tämä punainen on eräs toinen proteiini ja sininen on kolmas proteiini, joita impulssin synty ja eteneminen tarvitsee. Tämä proteiini, joka muistuttaa Batman-merkkiä, on nimeltään natrium-kalium-pumppu. Se merkitään yleensä näin, natrium-kalium-pumppu. Siinä on toisella puolella kaksi aktiivista keskusta ja vastakkaisella puolella proteiinissa on kolme aktiivista keskusta. Näihin keskuksiin kiinnittyy aineita, joita tämä pumppu pumppaa. Tältä solun sisäpuolelta näihin aktiivisiin keskuksiin kiinnittyy kolme kappaletta natriumioneja. Ja natrium on positiivinen ioni. Jokaiseen tämmöiseen tulee siis natrium. Mä paan tuohon nyt vain Na. Ja aina kun tällainen natrium-kalium-pumppu suorittaa pumppausliikkeen, niin solun ulkopuolelle tulee kolme kappaletta natriumioneja. Pumpun toisella puolella on vain kaksi aktiivista keskusta ja niihin kiinnittyy kaliumioneja. Tuo kalium on myöskin positiivinen ioni ja näitä natrium-kalium-pumppu pumppaa tuonne solun sisäpuolelle. Ja niitä tulee aina kaksi kappaletta kutakin tällaista pumppaustapahtumaa kohden. Ja jos ajatellaan, että tuo natrium-kalium-pumppu tekee vaikka kolme pumppausliikettä, niin tänne ulkopuolelle tulee kuusi kappaletta natriumeja. Ja samassa ajassa tänne sisälle tulee ainoastaan neljä kappaletta kaliumia. Ja kun se tekee seuraavan pumppausliikkeen, niin täällä ulkopuolella onkin natriumia jo peräti 9 kappaletta. Nämä on Na plussaa. Ja tuolla sisällä on 6 kappaletta kaliumia. Ja näin jokaisella pumppauskerralla tänne muodostuu yhä suurempi positiivisten varausten epäsuhta. Solun ulkopuolelle tulee aina vain enemmän positiivisia varauksia verrattuna sisäpuolelle tulevien positiivisten varausten määrään. Ja sen tuloksena tästä sisäpuolesta tulee negatiivisesti varautunut tuohon ulkopuoleen verrattuna. Mä laitan tänne nyt näitä miinusmerkkejä vaikka kuvaamaan sitä. Ja ulkopuolesta tulee positiivisesti varautunut sisäpuoleen verrattuna. Natrium-kalium-pumppu tarvitsee tähän pumppaamiseensa ATP:tä niin, että aina kun se tekee yhden pumppausliikkeen, niin siinä yksi ATP-molekyyli hajoaa. Ja varmaan muistatkin, että tätä ATP:tähän nyt sitten tuotetaan mitokondrioissa, jos vain sinne mitokondrioihin saadaan sokereita ja happea. Ja happeahan sinne menee verenkierron mukana, sokerit syödään. Ja sitten tarvitaan vähän insuliinihormonia, jotta se saadaan se sokeri tuolta verestä siirtymään kohdesolujen sisään. Ja sinne sisällehän se pääsee sokerikanavia pitkin, jotka odottavat tuolla kaikkien meidän solujen sisällä pienissä kalvopussukoissa. Ja kun insuliini tarttuu omiin reseptoreihinsa, vaikkapa hermosolun pinnalla, niin ne sokerikanavat siirtyvät sinne hermosolun ulkopinnalle. Ja silloin sokeri pääsee hermosolun sisään ja hermosolun mitokondrioissa sitten tehdään ATP:tä. Ja näin
natriumkalium pumppu pystyy sitten tuottamaan tämän lepojännitteen. Lepojännitteessä siis solun ulkopuoli on positiivisesti varautunut sisäpuoleen verrattuna. Ja ulkopuolella on paljon natriumia, sisäpuolella paljon kaliumia, mutta vähemmän kuitenkin kuin mitä natriumia tuolla ulkona. No, tämän lepojännitteen hermosolu pyrkii saamaan aikaan aina, kun siihen vain on tilaisuus. Vaikka me yritettäisiin olla kuinka hirveän iisisti ja aivan rentona, niin silti jokainen meidän hermosolu tekee tämän lepojännitteen. Koska hermosolujen täytyy olla ikään kuin valmiiksi ladattuina siltä varalta, että impulssi tulee ajankohtaiseksi. No, tuon impulssin syntymisen kannalta keskeisiä proteiineja tällä solukelmulla ovat sitten tähän kuvaan merkityt natriumkanavat. Tuossa on natriumkanava. Se on proteiini, joka avautuu vain sisäänpäin ja päästää sitten auki ollessaan noita natriumjoneja syöksymään sisään. Täällä solukelmulla on myöskin sitten eräs toinen kanavaproteiini, ja se on kaliumkanava. Näitäkin tuo solukelmu on aivan tupaten täynnä. Jokainen dendriitti, jokainen aksoni, kaikki paikat siellä on täynnä kaliumkanavia. Ja nämä puolestaan taas avautuvat ulospäin. Ja kalium pääsee niiden kautta siirtymään sitten tarpeen vaatiessa tuonne ulkopuolelle. Tuli nyt mieleeni, että toisin kuin pumppuproteiinit, nämä kanavaproteiinit eivät tarvitse ulkoista energiaa toimijakseen. Ne toimivat ilman ATP-voimaa, mutta pumppuproteiinit, kuten natrium-kaliumpumppu, tarvitsevat kovasti tuota ATP:tä.